Tämänkertainen tiivistelmä käsittelee Suomea heti itsenäistymisen jälkeen. Tämä painottuu aika vahvasti sinne ulkopolitiikkaan, osittain siitä syystä, että siellä nyt on aika paljon sellaista asiaa, joka pitää käydä läpi, tai tämmöisiä eri tekijöitä. Ja aloitetaan Suomen suhteella Saksaan, koska silloin kun Suomi itsenäistyi 1917 ja sitten seuranneessa sisällissodassa 1918, niin Suomestahan tuli käytännössä Saksan liittolainen. Ja Saksa auttoi Suomea sisältää valkoista Suomea, joka sitten, josta tuli sitten virallinen Suomi, niin sodassa. Ja sitten kun Suomessa haaveiltiin kuninkaasta, niin sitten Saksasta päädyttiin hakemaan se kuningas. Jossain vaiheessa tai alkuvaiheessa mietittiin kyllä ruotsalaistakin kuningasta, mutta ensinnäkin, tai siinä oli sitten ongelmana vähän se, että kun Ruotsi oli aiemmin hallinnut Suomeen, niin sitten katsottiin, että ei ollut sopivaa ikään kuin palata takaisin ruotsalaisen kuninkaan alamaisuuteen, ja sitten siksi toiseksi saksalaiset antoi aika selkeästi ymmärtää, että se kuningas nyt olisi syytä hankkia Saksasta. Ja näin sitten lopulta tapahtui. No kuitenkin kävi sillä tavalla, että Saksa kärsi sitten ensimmäisessä maailmansodassa tappion, eli Saksa hävisi, ja tietysti siinä vaiheessa sitten voittajavaltiot suhtautui hyvin nihkeästi Suomeen, joka oli läheinen liittolainen Saksan kanssa. Silloin niistä Saksan suhteista tuli tämmöinen rasite Suomelle, ja suomalaiset alkoi ottaa etäisyyttä Saksaan ja ilmoittivat Saksaan Friedrich Karlille, joka oli valittu Suomen kuninkaaksi, että ei me sinua halutakaan. Ja Friedrich Karl itse asiassa vastasi sitten, että no eihän kyllä olisi välttämättä tullutkaan sinne Suomeen. Ja näin siitä kuninkaasta päästiin eroon, ja sitten voitiin avata suhteet länteen, että länsivallat, eli nämä sodan voittajat, oli asettanut suhteiden ehdoksi sen, että ei saa valita saksalaista kuningasta, ja nyt sitten tästä päästi. Lännen suhteet alkoi aika äkkiä normalisoitumaan, ja tässä auttoi sitten Neuvostoliiton vallankumous sillä tavalla, että kun esimerkiksi Englannissa ja Ranskassa ja Yhdysvalloissa pelättiin sitä vallankumouksen leviämistä myös niihin maihin, niin niissä sitten vastustettiin sitä Neuvostoliittoa, ja jonkun verran lähetettiin sotajoukkoja Neuvostoliittoon tai Neuvosto-Venäjää vastaan, niin kuin se silloin oli. Ja esimerkiksi Suomen kautta sitten operoi tämmöiset englantilaiset moottoritorpedoveneet ja jossain määrin myös lentokoneet ja vakoilijoita lähetettiin Suomen kautta sinne Venäjän puolelle. Ja tällä tavalla ne suhteet sitten normalisoitu osittain tästäkin syystä. No, Neuvostoliitto nyt oli koko olemassaolonsa ajan niin kuin se oikeastaan kaikkein tärkein kysymys tässä Suomen ulkopolitiikassa, ja miksei tänäkin päivänä Venäjä sitten on tämmöinen hyvin, hyvin niin kuin tärkeä ja iso kysymys, joka pitää ratkaista. Ja ne suhteet oli hyvin huonot silloin itsenäistymisen jälkeen, että kun punaiset hävisi, tai ensinnäkin punaiset oli noussut kapinaan näin Venäjän tai Neuvostoliiton kommunistien yllyttäminä. Ne sai sieltä apua ja tukea. Ne varsinaisesti Valkoinen Suomi ja Neuvosto-Venäjä ei ollut sodassa keskenään, mutta sitten käytännössä näitä taisteluita jonkun verran käytiin. Sitten kun punaiset hävisi sen sisällissodan, niin osa heistä pakeni Neuvostoliittoon ja sitten perusti tämän SKP:n, eli Suomen kommunistisen puolueen. Ja sen SKP:n tavoitteena oli tehdä vallankumous täällä Suomessa. Ja tietenkään sitten Suomen hallitus ei oikein tykännyt siitä, että tämmöinen vallankumouksellinen järjestö nyt siellä naapurimaassa riehuu ja ilmoittaa, että mepä tehdään vallankumous. Sieltä SKP lähetti vakoilijoita ja asiamiehiä tänne Suomeen ja valmisteli aika aktiivisesti sitä tulevaa vallankumousta. Ja vastaavasti valkoiset taas otti kiinni näitä ja pisti vankilaan sitten. Suomesta myöskin tehtiin hyökkäyksiä Neuvostoliittoon, eli oli tämmöiset niin sanotut heimosodat, jotka alkoi jo silloin Suomen sisällissodan aikaan 1912, jatkuu aina sinne Karjalan kansannousuun, Tarton rauhan ohi sinne 21 saakka.
alkuvaiheessa ennen Tarton rauhaa, eli ennen vuotta 1920, Suomen valtio oli hyvinkin tietoinen näistä hyökkäyksistä sinne Neuvostoliiton puolelle ja osittain jopa tuki niitä, tai ainakin salline. Mutta sitten kun Tarton rauha solmittiin, niin sitten Suomen valtio rupesi niinku aktiivisesti estämään sitä toimintaa. Tosin ei ihan täysin, mutta kuitenkin, että niinku enää Suomen armeija ja Suomen valtio ei osallistunut tähän toimintaan, että niinku siinä mielessä. Ideologiat oli hyvin erilaiset, kun se Venäjä tai Neuvostoliitosta oli tullut maailman ensimmäinen tämmöinen kommunistinen tai sosialistinen valtio, jossa sanottiin, että työväestö on vallassa, ja sitten taas nämä kaikki muut maailmanmaat tai nämä perinteiset mahtivaltiot Euroopassa ja Yhdysvallat ja Pohjois-Amerikka muutenkin, niin oli tämmöisiä kapitalistisia valtioita, niin siinä oli sitten hyvin voimakas tämä ristiriita näiden maiden välillä. Mutta kuitenkin, että niinku Tarton rauha pystyttiin solmimaan 1920 ja Tartossa se solmittiin sen takia, että samaan aikaan Neuvosto-Venäjä neuvotteli myöskin muiden naapureittensa kanssa, ja sillä Tartossa solmittiin hyvin monia rauhansopimuksia esimerkiksi kaikkien Baltian maiden ja Neuvostoliiton välillä, tai siis Neuvosto-Venäjän välillä silloin se rauha solmittiin, että tämä Suomen kanssa tehty rauha ei ollut ainoa. Mutta tämä oli siinä mielessä merkittävä, että niin kuin aikaisemmin periaatteessa suomalaiset ei ollut tunnustanut sitä kommunistista hallintoa sillä Venäjällä. Ja vastaavasti taas venäläiset oli sitten ollut sitä mieltä, että se Suomessa on niin kuin väärät miehet vallassa, että niin kuin se laillinen vallanpitäjä olisi nämä punaiset ja niiden perilliset tämä SKP. Mutta nyt sitten tässä Tarton rauhansopimuksessa niin kuin molemmat valtiot tunnusti sen, että joo, että no kyllä te niin kuin molempien mielestä molemmat on olemassa. Eli Suomen mielestä Neuvostoliitto on niin kuin legitiimi valtio ja vastaavasti Neuvostoliiton mielestä sitten Suomi on tämmöinen legitiimi, eli niin kuin hyväksyttävä laillinen neuvottelukumppani. Raja saatiin vedettyä, tosin Suomessa puhuttiin, nämä heimosoturit puhuu tämmöistä Tarton häpeärauhasta, että he olisivat halunneet huomattavasti laajempia alueita tuolta Itä-Karjalasta, mutta se raja oli, niin kuin sanottaisiko, että paras mahdollinen, mikä voitiin saada. Et itse asiassa Itä-Karjalan puolella kaksi paikkakuntaa, eli tämmöistä kuin Repola ja Porajärvi, ne on siinä Kainuun, oikeastaan Kuhmon ja sitten tuo Lieksan korkeudella. Ja niin niissä järjestettiin kansanäänestys, joka oli jopa kohtuullisen rehellinen, ja niissä sitten nämä asukkaat olisi halunnut liittyä Suomeen. Mutta sitten tässä rauhansopimuksessa niin Suomi ilmoitti, että ei halua niitä, tai ei vaadi niitä alueita, vaan että tärkeämpää on, että rauha saadaan tehtyä. Petsamo liitettiin tässä vaiheessa Suomeen. No, Suomen suhteet Ruotsiin, jotka on perinteisesti ollut hyvät, mutta kuitenkin alkuvaiheessa ne kävi aika heikkona. Kiistaa tuli nimittäin Ahvenanmaasta. Eli ruotsalaiset suunnitteli liittävänsä Ahvenanmaan itsensä. Ne ajattelivat, että Suomen asiat on niin sekaisin, että Suomi ei pysty puolustamaan sitä Ahvenanmaata, pitää sitä hallussaan. Ja itse asiassa ruotsalaiset lähetti sinne heti Suomen itsenäistymisen jälkeen tämmöisen, tai siinä sisällissodan alkuvaiheessa, niin lähetti tämmöisen sotilasjoukon sinne, joka tosin lähti sitten heti kynttäkantta pois, kun saksalaiset oli tulossa. Ja sitten saksalaiset miehitti sen Ahvenanmaan ja sitten lopulta suomalaiset otti sen haltuunsa. Ja nyt sitten Ruotsi vaati Kansainliitolta, tai ilmoitti niin kuin vastaperustetulle Kansainliitolle, että se haluaa sen Ahvenanmaa itselleen. Ja itse asiassa melkoinen osa ahvenanmaalaisistakin olisi halunnut liittyä Ruotsiin. Suomi ei halunnut luopua siitä Ahvenanmaasta ennen kaikkea siksi, että se on niin kuin meriyhteyksien kannalta hyvin tärkeä. Ja loppujen lopuksi sitten kävi niin, että Kansainliitto ratkaisi sen asian. Vähän ilkeästi on sanottu, että tämä on niin kuin ainoa asia, minkä Kansainliitto oikeasti pystyi ratkaisemaan. Mutta joka tapauksessa niin Suomi ja Ruotsi molemmat ilmoitti tyytyvänsä siihen päätökseen, ja loppujen lopuksi sitten Kansainliitossa päätettiin, että Suomelle se Ahvenanmaa kuuluu. Perusteena oli esimerkiksi se, että se oli myöskin silloin Ruotsin vallan aikaan kuulunut niin kuin tähän Manner-Suomeen tai tämän Manner-Suomen hallintoon. Ja sitten siellä oli
kun sehän on tämmöinen saariston jatke, niin sitten sinne syntyy kiinteä maa, tai kiinteä yhteys talvella aina jäitä pitkin Manner-Suomesta sinne Ahvenanmaalle. Ja lisäksi myöskin se, että kun jo Venäjän vallan aikana se Ahvenanmaa oli demilitarisoitu, eli siis sinne ei saa niin kuin rauha-aikana viedä sotilasjoukkoja, eikä sinne saa varustaa tämmöisiä linnoituslaitteita, niin Suomi ilmoitti, että se kunnioittaa niitä sopimuksia, mutta ruotsalaiset taas sanoivat, että se Ahvenanmaa on heille alue siinä, missä muutkin. Lisäksi suomalaiset lupasivat antaa Ahvenanmaalle aika laajan itsehallinnon, ja sitten ruotsalaiset taas ei niin kuin aikonut semmoista antaa. No sitten kun tämä ratkesi tämä asia, niin sitten ne suhteet normalisoituu. Ei ne niin kuin varsinaista sodan uhkaa ei sinänsä ollut oikeastaan missään vaiheessa, mutta kuitenkin, että ne kävi aika viileänä ne suhteet. No sitten vielä lisäksi on tämmöinen kuin reunavaltiopolitiikka, joka on semmoinen sivujuonne tai häivähdys. Eli Neuvostoliiton naapurimaat suunnitteli yhdessä tämmöistä politiikkaa, että ne puolustautuisi ikään kuin yhdessä sitä Neuvostoliittoa vastaan. Ne muodostaisi tämmöisen puolustusliiton. Et silloin 1920-luvun alussa pelättiin tosissaan, että Neuvostoliitto lähtee levittämään sitä vallankumousta ympäri Eurooppaa ja levittää tai niin kuin vallottaa ne entisen Venäjän keisarikuntaan kuuluneet alueet ja liittää ne itseeseen. Ja nyt nämä valtiot halusivat niin puolustautua yhdessä, kun ne oli pienempiä tietysti kuin Neuvostoliitto. Mutta se ei onnistunut, se kariutui valtioiden erimielisyyksiin. Et etenkin Puola ja Liettuan välit oli hyvin huonot. Niillä oli aluekiistoja, jotka juonsi alkusa sinne niiden itsenäistymiseen siihen 1900 tai siihen ensimmäisen maailmansodan loppuvaiheisiin tai oikeastaan niin kuin sitä seuranneisiin sotiin. Ja sitten lisäksi se, että jos ajatellaan, että siinä samassa puolustusliitossa on Suomi ja Romania, niin mitä yhteisiä intressejä niillä on tai että mitenpä ne auttaa toisiaan etenkään sen aikaisilla välineillä, niin siihen se sitten romahti. No, Suomen sisäpolitiikasta eli tämmöistä sisäistä tilanteesta hyvin lyhyesti. Heti itsenäistymisen jälkeen niin nämä vankileirit on erittäin suuri ongelma. Niissä on kymmeniä tuhansia ihmisiä hyvin huonossa kunnossa ja niitä kuolee nälkään, niitä kuolee Espanjan tautiin, niitä kuolee muihin tauteihin, niin kuolleisuus on ihan valtava. Tämä on semmoinen ongelma, joka pitää ratkaista. No, se sitten ratkaistiin sillä, että päästettiin ne suuri osa niistä vangeista pois, tosin annettiin heille ehdollinen vankeustuomio ja sitten otettiin kansalaisluottamus pois, eli he ei saanut äänestää. Mutta tästä huolimatta niin SDP palasi eduskuntaan 1919, eli vaikka periaatteessa niin kuin SDP oli aika pitkälle ne punaiset, tai oikeastaan paremminkin ehkä kaikki ne punaiset oli kuulunut SDP:hen, niin siitä huolimatta, että miten paljon punaisia kaatui tai kuoli siinä sisällissodassa, kuinka paljon heitä pakeni sinne Neuvostoliittoon ja kuinka moni oli ilman äänioikeutta sen vankileirillä käynnin jälkeen, niin siitä huolimatta SDP nousi eduskuntaan ja sai hirvittävän paljon ääniä. Tämä oli erittäin suuri järkytys sitten porvaripuolueelle, valkoisille, että niin kun siellä ruvettiin kysymään, että eikö niille mikään riitä, että kun niitä tapettiin ja kidutettiin niin paljon silloin sisällissodan aikaan, niin silti ne vielä tulee niin kun takaisin. Paljon auttoi se, että Suomen ensimmäiseksi presidentiksi valittiin tämmöinen kuin K.J. Ståhlberg, koska Ståhlberg oli nimenomaan laillisuusmies. Hän oli sitä mieltä, että kaikkien pitää elää lain mukaan. Hän ei pitänyt sinänsä kylläkään sosialisteista, ei, hän oli varmasti porvari, mutta kuitenkin niin kuin hän oli sitä mieltä, että myöskin että jos kerran SDP laillisissa vaaleissa laillisesti valitaan tai niin kuin pääsee sinne eduskuntaan, niin silloin sitä pitää kohdella niin kuin mitä tahansa muuta puoluetta. Et hän aloitti niin kuin tämmöisen sovittelevan politiikan ja hänen aikanaan niitä vankeja päästettiin vieläkin niin kuin lisää pois. Sitä nopeutettiin niitä armahdusprosesseja, vaikka valtaosa olikin päässyt jo. Hän niin kuin tosiaan otti SDP mukaan siihen poliittiseen toimintaan tai niin kuin kannatti sitä mukaan ottamista.
just nämä punaisten armahdukset oli osa sitä, ja sitten tämmöiset erilaiset uudistukset tuli torpparilakia, eli torpparit sai lunastaa niin kuin torppiaan itselleen. Sitten tuli maahankintalaki, jossa niin kuin heille myönnettiin niin kuin halpoja lainoja siihen niiden torppien ostamiseen. Tuli oppivelvollisuuslaki ja työaikalainsäädäntöä kehitettiin. Kaikkea muuta tämmöisiä sosiaalipolitiikan, työpolitiikan, muun vastaavan uudistuksia, jotka sitten auttoi näitä kapinoineita punaisia niin kuin palaamaan takaisin yhteiskuntaan ja niin kuin tyynnytti niitä heidän pahimpia ja suurimpia vaatimuksiaan. Tosin sitten tästä oli seurauksena se, että osa valkoisista niin kuin rupesi kysymään, että no, oliko tästä sodasta mitään hyötyä, että kun nämä oli niitä samoja vaatimuksia, jotka sosiaalidemokraateilla oli ollut ennen sitä kapinaa. Nyt ne sitten niin kuin samat vaatimukset tulikin läpi. 8 tunnin työpäivä ja vuosiloma ja kansaneläke ja muuta tämmöistä. Mutta kaiken kaikkiaan niin tämä auttoi sitten siinä, että niin kuin ne kaikkein pahimmat sisällissodan haavat ja se kaikkein pahin kahtiajako, niin se alkoi pikkuhiljaa niin kuin päättymään ja se rupesi kuroutumaan umpeen. Ja sen takia tämä Ståhlbergin rooli on hyvin tärkeä. Hänen vastaehdokkaansa niissä ensimmäisissä vaaleissa oli Mannerheim, eli Valkoisen armeijan komentaja. Ja jos hänet olisi valittu presidentiksi, niin aivan varmasti se kahtiajako niin, olisi ollut huomattavasti sitten syvempää niin pitemmän aikaa. Näin, mutta tässäpä tämä tiivistelmä.